Okei. Tää on ihan tota selvä peli. Let's go, boys! Ai, kato siellä! No niin, kuka menee? En minä mene. Hei, tehkää Leroy! Mä voin näyttää teille tietä. Alta pois, täältä tullaan! Hei! Täältä mennään taas! Ei! Vai, tehkää jotain! Hei, ei mitään! Mistä mä voin emoittaa? Ai, mä yritän pudottaa Kevin! Mä en mene eka! Joo, ei, älkää te... LOL! Ei! Ei! Se on pakko olla sit tää. Ei! Ei! Parssi! Ei! Ei! Sä pystyt siellä, no niin! Ei, mä en halua! Ei halua! Sieltä! Go! Hey!